Mitä tehdään? Mitä me tehdään? Mitä me tehdään? Se on merkki. Tehdäänkö me merkkiä? Tehdäänkö me tätä merkkiä? Tehdäänkö? Joo, tehdäänkö me tätä merkkiä? Tehdäänkö? Hyvä sitten. Hienosti. Hyvä, tehdäänkö me merkkiä? Tehdäänkö me? Tehdäänkö me? Hei, hei, hei. Mistä merkki? Yes, hyvä. Niin, hyvä. Merkki. Mistä merkki? Hyvä. Niin, mistä merkki? Hyvä. Hyvä. Mistä merkki? Merkki. Yes, hyvä. Hienosti. No, hyvä. Mistä merkki? Hyvä. Yes. Hyvä. Mistä merkki? Merkki. Yes, hyvä. Oho. Kompasteen jo. Mistä merkki? Mistä merkki? Hyvä. Yes. Hienoa.